Oikein hyvää aamupäivää tältä Radio Römpsästä ja seuraavaksi meille esittää Jenni Varsinainen kauniin kappaleensa Missä kulkuseni on? Mun oli aivan pakko mennä parvekkeelle nukkumaan, kun kotini aromeisei nukutuksissaan. Koska paskan haju siellä sieraimeni valtaa, ja hengitysteitä syövyttään alkaa. Mut parvekkeelle päästyäni haistoin ja tajusin, että mukanani oli tullut hajukin. Ei siis ihme ole, että mun päässäni reistasi, kun sen huomasin tulevan kalsareistani. Tuuli, tuule sinne, missä kulkuseni on, sillä siellä pitäis vähän tuulettaa. Koska suorastaan mä raikasta ilmaa sinne ikävöin, kun nykyinen niin kauhealta haiskahtaa. Sitä löyhkää millään meinaa saada haihtumaan, siihen tarvii varmaan taikuutta. Kun ei auta deodorantti eikä auta saippua, niin desinfioitava on kai munat. Niinpä sitten tein, mut ei kulunut kauakaan, mun suolistoni taas alkoi laulamaan. Joku tumma sinfonia aivan selvästi oli se, kun pöksyissäni on vieläkin todiste. Tuuli, tuule sinne, missä kulkuseni on, sillä siellä pitäis vähän tuulettaa. Koska suorastaan mä raikasta ilmaa sinne ikävöin, kun nykyinen niin kauhealta haiskahtaa. Paskahajussa ei ole mitään.